Hyvä. Hyvä Johanna, nyt menee hyvin, se rytmi on hyvä veos. Ja pää vaan läpi. Oi justi, hyvä. No. Työntö suoraan ylös, ei eteen. Sinne noin. Hyvä. Nyt sitten tempaus, vala. Hyvä, ja nyt sitten tempaus, kyykyn kautta. Tää on se liike, mitä teet. Hyvä, alas.
Se leikää hyvin. Nyt se leikä nostolle sitten kun lähdet hakemaan. Alas. Thank you.